Hyvät huomendest, Karjalan teleefiras on viestit Karjala program. Tämpi sen vedän minä, Maria Filatova. Esme lyhydästi starinoitsin programan päätiä mois. Tulu palvode lapsiden kipina kulehtasille tjaudub komi kymi viisvot. Журналын история зданю гюдляжи саяга стедиштат медин сюжет аспей. Карьялан ресурс да медиакеску скуцуп тахникоит кири тамха сомен келен курсуле. Карьялан рахвахали же скирю, что слени птех тут конференции. С ними ом Карьялан и гехижеден рахвахиден келеден удысюнду тамине. Изме коронавирусан полхе. Карьяла с коронавирусом ляжуить, омнюгить энамба, мир иституть, кедью тервни банец и шкибуспе. Конту похен, олимпийский анрезерван рад мат технику манопиникат, да харьей таят, ляжуш канзиба коронавирусаха. Техта скайка эпидемиян вас короче радот. Пухта стада с рад мат технику ман хонусет. Мену деспявя свалт кундан инфекцент ляжен кодихе путаю как с кюмняковыми ляжует конту пох я спяй. Кюмнял ляжуял коронавирусом тоден зой тут. Хейдин кески сомковыми харьей таят да юкс лекарь. Вел рад мах технику манковыми тошт кюмнеопиникат ома обсервацияс. Как с ом эрегойтус хонусиш. Какит мену деспявя с ковитом тоден зой тут кахтал кюмнял кудал карьелан элеял. Валткунден оперштаб пакичип карьелан элеить да адивоить мушта эпидемиян сяндут. Пидя да маткан той не той же спяй да олда маскуешь. Распотребнадзоран теду един мед химяну да снеда лишь карьела с ковид кибун ляжу един лугумяр и казвант. Тоби маласы умля с коумит кюмнет риститут ихте спявяс. Коронавирус кебня старту приституть, кудам батомакин, кто шкоски туси шканс никой даляхи лежит. Сюгюзел коди хипер да сой шле байну да той же шлидной шриститут. И хейдин кески сома йо коронавирус анляжуить. Пайчи нецы да сюгюзел сурены приститудин лугумер, кудам батляжу бахядас. Ми пахен зой тап ситуацият. Тулы балводы лапсиден кипина кулехты селетял дубкоми кемне вижвод. Кипинан эзмейне номер лякси элохо водыл туха ухеса садат кахеса кемне кусь. Журналан история зданю гюляжи саяга стедиштат медиан тулия сюжет аспей. Кипинян эндимене номер оли сомен келел. Журналан алгух паниянну он кулу журуну или кирюттай да кендай юакко ругоев. Ругаев оли сите мелте, это ластен пита перехтуа оман культурин, я пухуа эдин келтен, я нен сунте мейден айнот латунен лехти, ластен лехти. Тесе он кипинен энсемейнен нумеро, сен канси кувас он нумерон теки йойден, или кирья или йойден, руна или йойден, я тайте или йойден, але кирьи туксия. Кипиняна ву лапсет опастутах кэнзэлезих кіэліх, суаях у зінеролой. Лугі ят ухтутах ірі кілбойх. Той мітта ят мелих ювелотытах журнуалах лапсен да нуарьян пірус туксі, фотокуві, рунолой, да кір'ю туксі. Ми усай не ўталэмэ опіттэйэн канс мітта хэ халуэсэват нэгдэн тэсэ нумероса, коска хэ кяўтэват сіта опіттунэйла. Ми халуэсэмэ ehkä jatkaa yhteistyötä oppilaiden ja opiskelijoiden kanssa, järjestää uusia luovapaja-ohjelmia ja uusia oppitunteja. Voi vies 2011 kipiniä erikseen painetaan Suomen websen da karjalan kielel. Yhtäällä kirjoitustu runua, kertomustu da suornua karjalaksi da websäksi oli journalan vie ensimmäisessä numeroissa. Vuosien nalloh kipinä on eijän muuttunut ja kehittynyt, ja entiseksi jäi journalan pietehtävy tuttavuttua lapsia ja nuoria Karjalan, Rahvahan, historiah, kulttuurah ja kirjallisuuh. Karjalassa jokainen äidinkieltä lukeva lapsi saa kipinän ilmaisesti. Taas jokainen halukas voisi tilata kipinän toimituksesta tai ostaa PDF-version. Nyky kipinän toimitusjoukos on 8 hengiä. Chomazi journalah niškoi Luojitah, Petroskoin, Moskovan, Piterin da Voronežan taiduilijat. Kipinän pia taiduilijan on Margarita Jufa. Journalan luodimizeh yhtyytah školanieka da yliopiston opastujat, Karjalan elejat da suomilaset. Nyky toimittajat ollah varustamas uttu vepsiankielisty numerua. Se piezeu ilmoih syviskus. Анастасия Шестак, Александр Родькин, Елена Мельникова, Вестит, Карьял, Петровской ЛПЕЙ.
Сегуску заводиши усь опендус вось школиш юля опиштожде и развучиш опендус себрош. Могажу кель студияски. Карьелан карьела жиден вепсля жиден да сомала жиден ресурс да медиа кескус, куцуп тахникось киритам хас сомен келен курсойле. Suomen kielen kurssia järjestetään mediakeskuksessa jo 3. vuotta. Uusi kurssi alkaa syyskuussa. Tänä vuonna haetaan 2 ryhmään, alkeiskurssille ja jatkokurssille. Aloittelevan ryhmän tunnit ovat maksuttomia. Niitä tukee Karjalan kansallisuus ja aluepolitiikan ministeriö. Jatkava ryhmä harjoittelee korvauksella. Oppitunnit järjestetään arki-iltaisin. Yhden oppitunnin kesto on 1,5 tuntia. Ajasta ja päivämäärästä opettaja sopii erikseen hakijoiden kanssa. Kurssien opettajana ja vetäjänä on Suomen kielen keskus Karjalan tasavallassa ry:n puheenjohtaja Tatjana Islamajeva. Koronarajoitusten vuoksi kurssille pääsee vain 20 hakijaa. Näin ollen ilmoittautuneista on etusija periodikakustantamon Suomen kielisten Karjalan Sanomat, Kipinä ja Karelia julkaisujen tilaajilla. Kun minä olen perustanut tämän Suomen kielen keskuksen Karjalan tasavallassa, niin se päätavoite on kehittää ja ylläpitää tätä suomen kieltä Karjalan tasavallassa, koska kiinnostusta on paljon, mutta tarjontaa on vähän. Olen sitä mieltä, että suomen kieltähän tarvitaan ehdottomasti Karjalan tasavallassa. Sitä ensinnäkin kehitetään yhteistyötä, on paljon vuorovaikutusta. Ja heti kun avataan varmasti rajoja taas, ihmiset alkaa siis vierailla sekä Suomessa että Venäjällä. Ja on hyvä aina puhua siis ihmisten kanssa sillä omalla kielellään. Silloin kun aloitettaville minä opetan suomea, niin aina ensin kerron suomen kielestä, sen historiasta ja muutenkin Suomesta ja sen kulttuurista. Et se on enemmän tuommoinen tietoa antava kurssi. Mutta aina siis toivon oppilailtani tuommoista itse opiskelua. Kurssille ilmoittautumiseksi pitää täyttää hakemus resurssi- ja mediakeskuksen V-kontaktiryhmässä. Kysymyksiä on lähetettävä sähköpostissa kielikeskus@rkperiodika.ru. Kurssien lisäksi Tatjana Islamajeva tekee uuden suomen kielen ratlehtikon. Mulla on painoi suomen kieltä itse opiskeluun kirjan. Milloin kirja teräneba, toinen toisen spe, starinacep Tatjana Islamajeva. Oppikirja, mutta nimeltä suomen kielen työvihko. No ensinnäkin sillä tarkoituksella, että siellä on paljon harjoituksia, että näitä harjoituksia voi tehdä juuri siis nimenomaan kirjassa. Se on tämä edellisen kirjani ensimmäisen osan täydennetty versio. Mä oon lisännyt sinne paljon harjoituksia, taulukoita, tehtäviä, että se on nyt niin kun enemmän voi harjoitella sitä suomen kieltä. Kirja on tarkoitettu aloitettaville eri-ikäisille ihmisille. Sinne on laitettu 6+. Että kuka tahansa voi koulussa opetella sitten tämän kirjan mukaan ja kautta suomen kieltä. Sitten eri kursseilla, siis aivan itsenäisesti kotona, koska siellä on kaikki ratkaisut, kaikki taulukot, kaikki selitykset annettu suomen ja venäjän kielellä. Että ei tarvitse niin kuin sanakirjasta hakea näitä käännöksiä, kun siellä kaikki sanat on käännetty valmiiksi, kaikki ratkaisut annettu, mutta kuitenkin minähän toivon aina opettajan olevan alussa, opiskelun alussa, koska suomen kieli ei ole niin helppoa ymmärtää esimerkiksi kirjan kautta, että pitäisi olla henkilö, joka selittää, että miksi näin ja noin tapahtuu. Karjalan valtkundan 100-vuotiseksi jubileeksi periodika paindisht 5 uuden kirjan. Sen leht polil om tiedoit Karjalan literaturan 100-vuotisen historian polhe. Kirj tundishto eta plugi joit valtkundan tieta biden kirjita idinke darunoli joidinke, kudam bat kirjutiba aigimba, vai kirjutaba nyugit suomen Karjalan vepsan davenian kelel. Karjalan kirjallisuol on 100 vuotta kogomuksen valmistettu Karjalan tiedokeskuksen entiset ja nykyiset ruodajat. Jelena Markova, Natalia Čikina, Olga Kolokolova ja Maria Kazakova. Oli jugi valita, kenehne kirjuttua knigas. Karjalas hei on ei hyviä kirjuttajua. Kaikki da knigah on pandu 29 nimiä. Dokumentat fotokuvat damut materiaalat knigahniškoi kirjattih Petroskoin linnan arhiivois da kirjastolois, lehteis da žurnualois, sego yksittäisis kollekcialois. Tämä kirjan on Vladimir Zechmenin 0 vuosi.
sidaruodua sanon, kun duodumme yhteisluojimu tässä periodika, kansallisen politiikan ministeriöstä, kielen, literatuuran ja historian instituutto. Muga voin siinä arvata, kun kokoomuksen luodijat luoditti sidaruodua tiettävänä ei vuvenalo, ei jää hetkenpäin. Joka artikkelin kirjoittamisen heille pidi syventyä siihen teemaan, etsielisiä aineistoa, ainehistoa vastaavua kirjoittajien, kun tuot hyväksi mieleksi olla hengissä, vastaavua niilönkel, ketutti niilö kirjoittajia, kun tuot olla toisella ilmaa. Taidoili Ilja Кемпи варусты книган пайнамизексе, миес луади канден куванги, книгу о чумен да олен рутан педей, куда ман ладванну он кого карьелан тазавалду. Се буйте озуттау, ку миян кирелли жуол оллах вегевят юрат да бухатту хистории. Книган алгухон панду суури Елена Маркован кирютус, куда и саны лоу карьелан вепсян да венян келизен литературан кехиттемизес. Энимите се виксе киностау нилё, кет туткета, että ollaan perillä, mihin on karjalan kielinen, vepsän kielinen, venjän kielinen, karjalan kirjallisuus. Niille, ketä opastutaan, niille, ketä lukietaan karjalaksi, vepsäksi ja venjäksi. Kaikil, kello on mieltä, että himmoitti just tuo, ketä oltiin, ketä ollaan, että rahvas, ketä kirjoitetaan karjalan tasavallassa, ketä eletään karjalan tasavallassa, ketä kirjoitetaan tässä proosua ja runua. Karjalan kirjallisuus on saada vuottu kniigu painettih Venäjän kulttuuriministerstvan kannatuksella. Dengu aruodoh suodih federuolizas tasavallan budjetas pei. Kaikki dahon painettu 850 kappalehtu. Niilöi eruvita myömiäh suoja kniigu voibi Karjalan tasavallan kansallisen politiikan ministerstvas. Anastasia Шестак, Игорь Ореховский, Елена Мельникова, Вестит, Карьал, Петровской ЛПЕЙ. Вепслежили активиста ли Юрий Мугачева ли тялды кахиса кемне вижуот. Юрий Михайлович, он вепсян культур себран хювя себраник, медин томиштонки абуник даневуник. Юрий Михайлович Мугачев умсюн но кахтен дел кемнен дел нелен дел пяйвел и локут нурмалица кюляс. Митем алонца нагьяс. Коуми эзмяшт вот хянели ван химбидинки Петровскойш, но эдел войнат хянен тат вей канзан шокшуху, акан ван химбидин нокс. Юрий Опензихи шокшу наугути школас, шол тарвин кеск школас, лопи хян вех коен кеск школан. Мехимба Опензихи машинан веде якс Петровскойш, сен яльги спердихи шокшуху кусраду кивилом койл эзмей машинан ведеян, мехимба механикан. Юрий Михайлович Чомин вянда баянал да вепслежил с трибуни койл. Шокшун клубас Юрий Михайлович анабул оли тех тут и ай концертуть. Сиели жить да той же шкюлеш. Ляхтен пенсияха андой хянале воймусен активижесте ихте та вепсян культур себран радхо. Хян ичи кирютап музык текстат вепсян келел, кяндап кирютасить венян келес пе вепсякс, хян ичи ки кирютап музыка текстойхе. Озаталым Юрий Михайлович от юбилеянке, той вот амбахва терфхут, ляхили жден армастуст, оптимизмат, сатусить элос. Яльмежел пявел элоку, да измежел пявел сюгускут. Карьялан рахвахали же скири, что слини птех тут конференций. С ними ом карьялан игехи жиден рахвах един келеден удысюнду тамине. Конференции ял лето спаген карьялан да випсен келеш, да сен пол химида пидаптехта, мишенены келет элей жиба эдемба, да сирде жиба нурели польвили. Медин той митай Ольга Огнева пагежи ихтенке конференции антеги ешпей, тетабанке, активистанке Алексей Цикариванке. Terve, Aleksei. Terve. Yhdistyneiden kansakuntien tietojen mukaan maailmassa on 6700 kieltä. UNESCO arvelee, että tämän vuosisadan puolivälissä jää vain 50% kielistä. Ja jokaisen kahden viikon sisällä maailmassa kuolee yksi alkuperäiskansojen kieli. Venäjällä tätä nykyään on 300 kieltä, joista 18 ovat uhanalaisia. Mikä tilanne on alkuperäiskansojen kielten kohdalla meillä Karjalassa? Väestönlaskentojen välillä me näemme, että puhujien määrä vähenee koko ajan myöskin on kouluissa tilanne aika huono. Eli monessa koulussa karjalan kieltä esimerkiksi tai vepsän kieltä opetetaan vapaaehtoisessa muodossa, eikä pakollisena oppiaineena. Ja kuitenkin
on myöskin huomattavissa, että monet ihmiset haluavat oppia karjalan kieltä ja vepsän kieltä sekä Karjalassa että Karjalan ulkopuolella. Me näemme myöskin, että Suomessa, jossa karjalan kieli on yksi kotimaisista kielistä myöskin, on halua sekä oppia että opettaa karjalan kieltä, ja siellä on kansalaisjärjestöjäkin, jotka panostavat karjalan kielen säilyttämiseen ja kehittämiseen. Joka vuosi Venäjän valtio sijoittaa karjalan kielen ja vepsän kielen kehittämiseen ja säilyttämiseen, esimerkiksi kielen opetukseen ja kirjojen, sekä oppikirjojen että kaunokirjallisuuden tuottamiseen, medioiden kehittämiseen ja niin poispäin, mutta valitettavasti nämä toimenpiteet eivät ole riittäviä. Eli me tarvitsemme lisää avustusta, tarvitsemme lisää kapasiteettia esimerkiksi karjalaisten tai vepsäläisten keskuudessa. Eli itse puhujien yhteisöt voisivat kaksinkertaistaa voimia, että karjalan kielestä ja vepsän kielestä tulisivat tulevaisuudessa käytettäviä ja suosittuja. Ja minun mielestäni yksi päätehtävistä on myöskin se, että pitää kertoa ihmisille sekä karjalaisille, vepsäläisille, että myöskin muiden kansallisuuksien edustajille, että karjalan kielestä olisi hyötyä koko tasavallan asukkaille. Miksi Karjalassa järjestetään tasavallan alkuperäiskansojen kielten elvyttämiselle omistettu konferenssi? Karjala ei ole ainoa paikka, jossa konferenssi järjestetään, mutta se on oikein, että se järjestetään Karjalassa ensimmäisenä. Ja syynä siihen on se, että Karjalassa on aika hyviä asiantuntijoita, ja Karjalassa on hyvä kokemusta niin kuin kielen elvyttämisstrategioiden pohdinnassa. Myöskin se tekijä on tärkeä, että äskettäin Karjalassa pidettiin karjalaisten kerähmä, jossa hyvinkin keskusteltiin karjalan kielen asemasta, statuksesta, tulevaisuudesta, ja se on nyt hyvä aika pohtia, mitä konkreettisesti kukakin pystyy tekemään tämän kielen elvyttämiseksi. Myöskin pitää mainita, että koko maailma nyt valmistautuu alkuperäiskansojen kielten vuosikymmeneen, ja tietysti Karjalassa kansalaisjärjestöjen keskuudessa ja muiden instituutioiden keskuudessa tämä valmistamistyö on myöskin alkanut, ja hyvä, että järjestäjät päättivät, että Karjalasta olisi hyvä pitopaikka konferenssille. Minkä takia vielä tämä aihe on ajankohtainen Karjalassa? Vaikka hyvinkin syvällisesti on puhuttu karjalan kielen statuksesta, kuitenkin monia kysymyksiä ei ole vielä ratkaistu. Esimerkiksi tärkein kysymys toistaiseksi on karjalan kielen virallinen status tai sen statuksen puute. Ja karjalaisten kerähmä on tehnyt useasti kannanottoja tästä asiasta, ja viimeinen kerähmä myöskin totesi, että karjalan kielen virallinen status on koko karjalaisen liikkeen ja ylipäätään koko tasavallan päämääriä. Ja toivottavasti, kun kerran nyt keskustellaan Karjalan tasavallan perustuslain uusinnasta, niin karjalan kielelläkin löytyy merkittävä tila tästä uudistetusta perustuslaista. Vaikka valtiokin sijoittaa isoja summia karjalan kielen elvyttämiseen ja opettamiseen, kuitenkin ei ole riittävässä määrin opettajia kouluissa esimerkiksi tai opistoissa, yliopistoissa myöskään ei ole riittävässä määrin opettajia tai kasvattajia
siis alaikäisille, esikoululaisille ja niin poispäin. Ja tätä ongelmaa täytyy ratkaista ehkä ensimmäisenä, koska jos me menetämme tämän porukan, joka pystyy vielä niin kuin, välittämään karjalan kielen seuraaville sukupolville ja kehittämään oppikirjoja, kehittämään metodologisia kirjoja, niin menetämme myöskin niin kuin lähtökohdat karjalan kielen tulevalle kehittämiselle. Eli tätä ongelmaa keskustellaan varmasti konferenssin aikana, mutta myöskin panostetaan nykyaikaisiin teknologioihin, koska niillä on paljon varaa karjalan kielen kehittämiselle, ja me haluamme kuunnella, mitä kokemusta on meillä Karjalassa olemassa esimerkiksi karjalan kielen online-kurssien kanssa, tai mitä kokemusta on yliopistolla, Petroskoin pedagogisella opistolla, mitä kokemusta on kansalaisjärjestöllä, resurssikeskuksella ja muilla järjestöillä. Ja sitten meidän luoksemme tulee asiantuntijoita Karjalan ulkopuoleltakin, eli esimerkiksi Jakutian tasavallasta tulee henkilö, joka on kehittänyt sahan kieltä internetissä, Yandexissa esimerkiksi, ja tulee Veliki Novgorodista henkilö, joka on yhdistänyt erilaisia aktivisteja sellaisen online-verkostoon, jonka nimi on Kielten maailma tai Kielten maa. Ja siis näiden asiantuntijoiden avulla myöskin pystymme jotakin uutta innovatiivista keksimään. Ketä odotatte osallistumaan konferenssiin ja missä muodossa se järjestetään? Konferenssiin osallistuu sekä sellaisia asiantuntijoita, kuten opettajia, virkailijoita, kansalaisjärjestöjen aktivisteja, jotka kehittävät näitä kieliä internetissä. Esimerkiksi puhumme Wikipedian kehittämisestä, puhumme Vkontakte, sosiaalisen verkoston, karjalan kielisen interfeisin kehittämisestä. Kutsutaan kielten mediaresurssikeskuksen asiantuntijoita ja monia muita ihmisiä, jotka ovat mukana esimerkiksi oppikirjojen laatimisessa tai kielistrategioiden pohdinnassa ja niin poispäin. Eli melkoinen porukka on kutsuttu. Toistaiseksi tämän pandemian kanssa tilanne on epäselvä, ja sen vuoksi ihmiset pystyvät osallistumaan sekä henkilökohtaisesti että myöskin internetin kautta. Meillä on käytettävissä Zoom ohjelma, ja viimeisen Karjalan päämiehen viimeisen käskyn mukaan 50 henkilöä pääsee saman tilaan osallistumaan tapahtumiin, eli odotamme, että henkilökohtaisesti tulee noin 50 tai jotain alle, ja muut osallistuvat Zoomin kautta. Jos joku haluaisi osallistua konferenssiin, mitä hänen olisi tehtävä ja mihin päivään asti otetaan vastaan hakemuksia? Odotamme, että hakemuksia laitetaan meille 26. päivään tätä kuuta mennessä. Ja, siis, meillä on sähköpostiosoite käytettävissä, johon pääsee laittamaan näitä hakemuksia, mutta myöskin voi soittaa kansalliskirjastoon, joka on konferenssin pitopaikkana ja yhtenä järjestäjänä. Koko tämä tapahtuma pidetään Venäjän liittovaltion kansallispolitiikan asiain toimiston avulla. Kiitos Aleksi keskustelusta. Toivon, että konferenssi onnistuu ja pääsette hyviin tuloksiin.
Hyvää jatkoa sulle. Kiitos. Kiitoksia. Tervetuloa. Meidän program lopissa algatunut tagoi katsota omin silmin programmat. Minä toivotan teille kaikit hyvät, olga terhet, nägimois.